No niin, moro, se on Fitti täällä ja nyt kuvataan sitten Black Opsia. Black Ops 2 tosiaan ja nyt tein tässä ton uuden kanavan ja tää on siis tämmönen esittelyvideo mun kanavalle, että tänne tulee 2 kommentaria nytten aluksi ainakin. Ja sitten kun subscriberimäärä nousee, niin sitten niitä tulee eri Let's Play-videoita, mutta tää on tosiaankin ainakin alussa tämmönen kommentaarikanava ja toi on tosiaan live-kommentaarita, että voi mennä vähän normaalia huonommin ja niin. Niin. Eli tässä mä nyt esittelen mun kanavaa, että kommentaria tulee ja tällaista. Ja niin. No niin, en mä oikein sit sieltä tulee spämiä vähän kavereita, mut mä halusin vaan kertoa, että no mä vastaan nopeasti tähän kuvaan videota. Joten, niin. Elikkä mun kanavalle tulee paljon kommentaria eri kodeista, MP2, BOsta, BO1 siis ja 2 totta kai, koska BO2 on ihana. Niin. Eli BO2, MP3, MP2, ehkä kodi 4, kaikista näistä kodeista teen kommentaria luultavammin. Ja mulla on kokemusta kyllä näistä videoista, mulla on yksi kanava ollut. En halua mainita nimeä kyllä. Sen verran härösäkin nimi siinä, että niin. Ja sit mulla on tosiaan editointikanava ByFitHH, sen saatte käydä tsekkaa ihan vapaasti 4 ja 3 statsit. Eli se on ByFitHH, se editointikanava, siellä on joku 128 subia, ihan kivasti. Niin, ja sit oli se yksi kanava ja siellä on joku 108 subia, mutta sit se meni taas siihen ja se meni siihen, että aktiiviset tilaajat lähti helvettiin ja niin edelleen. Ja muthan tunnetaan varmaan Mr. Fin Gamers kanavalta, jos joku tietää. Niin mut tunnetaan sieltä, että mä kuulun sitten niihin tyyppeihin, jotka tekee videoita. Mä oon se FitHH siellä. Nyt joku tietääkin, niin tulee varmaan äänestäkin vähän. Vittu! 5-5. No ihan sama, että on live-kommentaari, kattoo jokainen menee vähän huonosti ja niin. Eli mut tunnetaan varmaan sieltä kanavalta kanssa aika hyvin. Ainakin luulisin niin, jos katsotte sen. Ja suosittelen katsomaan, sinne tulee kaikennäköisiä Let's Play-videoita. Niin siis niin. On ollut kokemusta kyllä näistä videoista. Jotain Minecraft-videoita, kun mä tein sinne yhdelle kanavalle silloin ja kommentaria pari kappaletta tein, mutta enemmän painottu siihen Minecraftin pelaamiseen. Nykyään sitä ei mä mietin tässä aluksi, että jos mä tekisin semmosen kanavan, millä mä pelaisin Minecraftia, mutta sit mulla tuli just se fiilis, että en mä halua, se on vähän massapeli jo. Niin tää kodikin on kyllä massa, mä myönnän. Mutta musta tuntuu, että kodia seurataan enemmän kuin Minecraftia. Ja sitten kun mulla ei oo innostusta itelle oikein pelaa sitä Minecraftia sen kummemmin. Joten ehkä se on parempi, että mä teen näitä kodikommentaarioita, koska tää on mulle itellekin hauskaa. Ja siinä videoiden tekemisessähän sekin on aika tärkeää, että se on sulle itellekin hauskaa, että sä et niinku pakosta väännä sitä videoa. Et se on vaan niinku, että periaatteessa sulle itellekin hauskaa tehdä se video ja totta kai se on sitten hyvä, jos muutkin tykkää siitä videosta, että tykkää tässä sun, että sä niinku tavallaan selostat aika hyvin niissä videoissa ja tälleen. Ja mulla on tullut itselle se välillä sekin tunne, että niin no en mä tiedä, tää meni vähän tämmöiseksi satanan selittelyksi, että mä selitän vähän niinku, että miten periaatteessa ite tykkään tehdä näitä videoita, vaikka tässä on tarkoitus selittää sen kanavasta vähän. Nyt mä selitin sen kanavan tästä vähän, tai selitin sen kanavan jutun jo periaatteessa umpeen, joten niin vois melkeinpä nyt puhua sit tostakin vähän tässä, että jos haluatte tehdä kans niitä videoita, niin kuin mä tässä nyt aloitin. Se kanava on semmonen, oli se minne mä tein niitä videoita. Se oli semmonen, että siitä tuli niinku jos jotain Minecraft-videoita vaan. Ja mä sulin sen nyt lopuksi, koska mä oon oikeesti kiinnostanut ollenkaan enää tehdä niitä Minecraft-videoita, se kävi tylsyytti itelle. Niin. Eli tehkää semmoista pelistä videoita, mistä te ite tykkäätte pelata sitä peliä. Mitä vittu. Ihan sama. Semmoista pelistä teette videoita, mitä te ite tykkäätte pelata, se on tavallaan kans se tärkein ja sit kun on näitä juttuja, että helari ja näitä, niin mä suosittelen, että ette alkaisi tekee videoita silleen ihan semmosena niinku, no helarina, semmonen, että sulla on sukkot aika helkkari kimeä ääni ja tälleen näin.
Ei mullakaan mikään kauhea mörö oo, eikä väitäkään, että mä niinku olisin joku satanan mörökölli. Se on kaikilla vähän semmonen juttu, että se on, kaikki on helareita joskus. Ja niin edelleen. Ainakin omasta mielestäni en ole mikään kauhea helari enää. Kyllä sitä oli silloin, kun mä tein niitä Minecraft-videoita, niin olin mä silloin helari, voin myöntää. Sain kuullakin pari kertaa siitä, että sanotaanko, että ilkeitä kommentteja sieltä tuli. Saatanan helaria ja kaikkea muuta, mutta silti mä tein niitä ja niin. Eli älkää tavallaan ottako, tai siis tehkö, siis älkää tehkö videoita, jos ootte kauheen helareita, ainakaan semmosia missä puhutte. Koska siitä tulee oikeastikin se, että siis kun sulle joku sanoo, että oot helari, siis voi tulla oikeastikin aika paha morkkis. Tai semmonen hänes paha mieli. Eikö se on tavallaan jää vaivaamaan se, että miksi mä oon just tämmönen, et miksei toi vaikka on tommonen, miksi mä justiinsa. Mut kaikki on ollut helareet joskus ainakin. Et ei sen, just kato Hunter Killerikin tuli. Tosiaan live-kommentaarilta pelaan, että älkää miettikö, kun se pitää. Kato, toi on niin hyvä toi Hunter Killeri. Niin. Elikkä suosittelen, että ette tekis videota semmoisena helareina. Tähän helareina, että teillä on kimeä ääni ja tälleen. Mulla menee itelläkin ääni lähtö, että vissiin räkätontiin vähän. En tiedä. Niin, mut siis kuitenkin. Tässä tää varmaan tääkin video on, että ei mulla oikein enää muuta puhuttavaa, että mun mielestä tää videoiden teko on kivaa taas vaihteeksi. Mulla oli pitkä tauko tämmösestä NS-kommentaaria tämmösestä videoista, mitä mä nyt tein. Siis tämmöisestä, ei tätä voi Let's Play-videoksi sanoa, mutta siis tämmöisestä niin just tämmöisestä videosta, jos mä pelaan ja puhun. Kun mä oon tottunut vaan nykyään siihen, että mä niinku editoin vaan. Mut mun mielestä on taas alkanut olla aika hauskaa tehdä näitä kodikommentaroita. Mä tossa ihan äsken tein sen kanavan ja päätin nyt, että mä teen sitten niin. Nyt mä teen tän kanavan ja toivotaan, että tää sais edes jonkunlaisen suosion tässä näin ja jos piditte videosta, niin subscribeatkaa ja tykätkää videoista ja mainostakaa vähän kavereille, että saatais niitä näyttökertoja ja katsojia tänne ja niin subatkaa mielellään, jos aiotte olla aktiivisia. Mä haluan tänne kanavalle semmosia subeja, jotka on aktiivisia. Eli jos aiotte olla aktiivisia ja katsoo mun videoita, niin subatkaa silloin. Ja tykätkää tottakai tästäkin videosta ja näyttäkää kavereille tosiaan ja ei siinä varmaan muuta, että mä olin Fithi ja se olisi nyt morjesta.